Hirja, oliko tämmöistä blokkommunikaation? Tietysti sit voi seinaple 1 ja voi seinaple 0. Mä blokkasin vaan yhden. Kyllä mäkin tänä vaan toi yhden blokkaan laittaa päin. Jos vaikka joku saattais, annetaan nyt mahdollisuus ainakin. Tokkopa. Rolla. Oh god. Tää on tää parhaalta tiimi mitä ikinä. Tää on varmaan just sellainen peli mitä mä kuvittelin siellä. Mä edes putoutin tuota Typhoon, niin se lopetti sen melinnän sama. It's slung. Mene ampumaan, menee ja kaukana. Ryssä yskii tähän laajan. Kaikkea sitä. Sä loikkasit siihen. Saatit sen kiinni. Coming beat. Nyt on boja. Coming B! Wait, lop. Oh my god. I'm the pro gamer. Can you drop me your MP? Thanks, catastrophe happening. I still say. What the fuck you doing, mate? My fucking Kevlar! Tässä on siellä kypärä tuolla rullilla. Fucking idiot! It's a Russian kid. Ruski. Ruski power. No. Ruski kaput. No. Ruski power. Are you cheating then? Yeah. Я пошутил. Last is spawn. Суицид. Угу. What the fuck? I think he's cheating. Two guys short. Blast on two short. On spot now. Pakko muuten kyllä tuo. Vaikka se infoskin välillä. No veikka, että on kyllä parempi olla, jos muuten edes kaikki. Äsken se piti antaa infoa, mutta se vaan huutaa vihun koodeista. Kun sai päähänsä ja...
tuu vikaan. Niinku... Niin. Short or mid? Mid too. At least a lot of nades there. One short, catwalk. Short, many steps. Tulee roskaks. Sightille. Haitsu. Nice. What the fuck? Yes. Go-Ace. Siellä oli yks apittu. Siis 3K alla, Go-Ace. Oh, pois. Tosin ehkä sulla on niin vakuuttavat otteet. Ja ajattelin, että sulla oli kaikki. Ois ottanut, jos ois ollut kutti. Oot sieltä bossin takas. Voi, mä... Mä oon otettu välistä. Mä kyllä lähden pakittamaan vähän kauempaa aina. Ihan vaan koska... Meidän tota... Se yks... Ampu mua päähän! Mä aloitan... Ei, anna tullut tukea! Stay green, stay! En mä nää niin vittua käsin. Mulla ei muuten kevuja. For your consideration. Many steps, tunnel. Mä menen tuolta. Varmaan B. Blue, hold B. Pääseekö se ulos sieltä? Eikö? He's tunnel. Upper tunnel. Heitä valon kulmalle. No! Don't rush with us, bro. Onko tää vanha kunnon VH kyllä tää? Lähellä yes, yes. Get a new account, bitch. Se lähellä. Yes. Many steps tunnel. I think two or three guys. Nobody cares mid. Oh my god. Oh, he's coming from mid to B, bro. Nobody watch mid. Kaikki rotas tän. Tunnel steps, lot more. Mid, he got a op. He picked a op. Tunnel. Xbox. I think they're coming short. Hey, short. No, we got much shit.
Miten kyllä osuu? Mitä vittu aamut kyllä? Niinku strafeen vaan jäppä silukontilla tuplat linkki sille. Sitten mä katsoin, että se kilahti aika nopea, kun mä ottin sen just avikkaa tähtäimestä, tyk ihan sen edes sinne selälle. Oli se aha. Nää vittuna virkeet aamutkin. Sitten kun tälle vielä koko ajan. Kelpais. Se vittu aan päälle tykittelykin korvan päätä silleen. Ja pelattais majoreissa, että käy vaan sitä ollut. Ja sit sillä niinku ilta. Katsoa sitä mutkaa, niin mä menen tän kanssa tänne meidän muille. Joo. Tää kuoli midiistäkin. Tauro menee tän pommin kanssa tänne. No. Kas on mid. Pitää pelaa tän megahulluttelu toi midissä 27. Pitäis päästä peliin. Shorttia long. Yks. Shorttia. He have 12 HP, 12 HP, on short, 12 HP. Hän tähän savuvalle. Tää lataa, fuck. Joo, pitti mennä yks. One hit. Mitäkki se ei osaa pelata ollenkaan, vaikka se on kaavittanut 18 äijää tuolla. Ehkä ne pelaa tiimäästi sillä keskellä tai jotain. Niin, en tiedä. No! Aiota! No! Ammoin vielä ohittekin, myös. Sitten joka kerta. Vittu, missä pommi? Nyt oli NA-pommi paikka kyllä. Tästä varmaan hyvä hakeessa. Jep. Blindog on aika. Insult master. Go back, go back. Mä oon saanut sen tekemään. No, vittu. Olet mennyt ohi vaan nyt perki. Ei se katto kaikki nurkat. Mä yritin ihan samaa sieltä tuolta blueboxin takaa. Se katto sen zoomin sinne, alka tuli. Fans B, we stay good for B. Onkohan tää Virolla on? Yhdellä Virolla on se, minkä mä tiedän täysin samalla naksen. Pakittajamia. Come on, let's go. Oh.
vissiin tulin näkyviin. On CD. Longra näkyy myös. One city, one city. Saatto elevatorissa. Shot! One lower tunnel, coming very Yhdellä jäi 8 HP. Täällä sillä varmaan sitten pään osuu kohkilla viimein. Se oli toi, mihin mä voin 2-2 ja se taas osuu sillä scoutilla siihen. Silleen mietit paljon sillä HP. Lipas Glockin. Ei ole ammattu. Lataa vähän tekki. Mä en kuole AK tuohon suoralle, niin voit tulla perässä. Joo. Ui! Vimpö lähti kamaa sit. Relar tuokin. Tuli heitetty. No niinku. Sen perin. Timing. Niin. Mutka. Chua. Äkäne. Yes.